Nami. No. Mania. Mania. Ei sano nami, nami. Sitten mä olin, että mun nami, täytyy kuulua. Nami, nami. Mun kuuluu varmaan lukea toi tosta. Joo. Tänään pelataan tämmösiä diabetespelejä. Eli uutuuksina on Veikkauksen Nami-mania ja sitten muutama muu makea peli käynnistetään. Tässä oli voittokertoimet ja vaellit. Eikö tää ihan hassukissa vaan uusilla? Niin on. Rahaa on 300, jos Jane vaikka määrää panoksen siitä ja millaisella mennään ja pyöräytellään. Mä tässä jo testatessa mietin, että noi on ainakin tsupasukse ja noi yhdet tossa ja siellä oli vaeltoja. Noin mä mietin, että onks noin niitä anisnameja, mut ei niistä, ei noo tommosia vihertäviä, että vitsit. Naperot on tommosia tommollisia kans. Tuplaus, nyt vois tuplata. Ja tätihän tässä on tietysti. Nyt on vähän laiskasti tehty tuplaus. No, olis nyt edes keksitty joku karkkikepit siinä. Niinpä. Ja sit noi on niitä greippi namuja, nämä keltaset ja toi varmaan aakkonen toi sitten tämä vihreä tässä. Tähteen mä en keksi, että onko se Malakon Super Show vai mikä se on. Mm. Tähdenmuotoisia namuja ei kauheasti mun mielestä ole. Ei niitä jossain on noissa fatsarintanoissa. Joo. Tosiaan on. Sydä... Mutta toihan on ihan tota siis Askiviksin mallisia noi. Niin, kolmiot. No ne vois olla viksejä, joo, ihan totta. Sama on sävyisiäkin. No niin, lisää. Ei. Tämmönen tää peli on. Tässä ei ole mitään muuta kai sit. Tää on ihan kuin hassukissa. Niin. Tää ei ole niin söpis. Mm. Oho, 6 euroa. Yes. Niin. Vähän pidän tätä peliä semmosena staattisena, että toi tausta ei tossa liiku mihinkään. Se voisi olla vaikka Homer Simpson tuo taustalla Nami-maailmassa. Homer Simpson. Me ei saa nähdä sitä jaksoa. No, mutta 6 euroa voitolla. Joo, hyvä homma. Sanoisin, että 300 ja peli vaihtoon. Joo, viimeistään. Ja ton nyt voi tuplata. Kyllä se sillä tädillä mennään, että saa edes jotain taskua. Ei olisi näkynyt tätiä. Ehkä tää on nyt sitä, kun on inflaatio ja kaikki, niin tää on nyt semmonen halpuutettu peli sitten. Mitäs tuolla on mitään hyötyä? Tää ei mennyt, nää kaikki voi. Älä sano. No, ehkä. Noniin. Jes. Vähän ehkä vaisut voitot, että toi 1x tekee sen. Sininen. Voi. Tätiä mä metsästän. No niin. Että tahdon saada suuren. Niin. No, siinä on ollut iso säkki. Oli. Joo. Kato, sieltä jatkuu. Voisko jatkua vielä? Ei voinut. Kyllä se sitten, kun toi 16x tulee, niin kyllähän se sitten voi ehkä tuntuakin jo, mutta... Niin, mehän saatiin siis 6 euron voitto jo. Niin saatiin, mutta... 60 sentin panoksella. Niin, juu. Hyvä. Oh. Ei. Tää on viimeinen sisällä tuu mitään. Tulee vielä. Tulee vähän sen vielä. Wildiakin siellä. Ei voinut sinistä tulla siihen väliin. No niin. Kato, kyllä päästään nyt roikottaa meiltä. Kyllä. Joo. Vieläkin saadaan yksi. Pistetään siitä yksi vielä.
No niin, ei makea mahan täydeltä, mennään sitten tuonne. Vai nimenomaan mahan täydeltä eteenpäin. Niin, ulkomaan namimaailmaan. Mm. Jätetään fatsarit tänne ja mennään Haribon maailmaan. Mm-hmm. Pragmatikin Blay-Blay-peliä. Bonanza, kun pelissä lukee Bonanza, se ei voi olla huono. Miten en ole yllättynyt, että tästä aiheestakin ollaan saatu tehtyä Bonanza. Joo. Mä pistän panosta vähän matalemmaksi, niin mä saan tähän tämän lisäpanoksen. Sillä saadaan lisää rahaa. Tässä riittää, että ne on jossain tuolla vaan muistaakseni. Ah, ne on siis molempaa suuntaan. Joo, että onko se 8 pitää ainakin olla näitä vai 7 näitä, ai joo, näitä symboleita. Ja tikkunekut oli vissi aika hyvä juttu, jos niitä tulee enemmän kuin 2. No niin. Aa, niin siis se on niinku... Ne voi olla ihan missä vaan. Banaani koskee. Tää on kyllä tämmönen aika bebaluu. Persikka varmaan tarkoitit. Niin kai. Mehevä persikka. Niin, mutta tässä veikkaus ja veikkauksen pelintekijä. Tässä tausta vähän liikkuu, ei ole staattinen. Mm. Siellä vähän sokeri kimmeltää ja pilvet lipuu. Juu. Sokerihattaripilvet menevät. Yksi päivä lisää animointiin. Peli näyttää heti toisenlaisen. Kyllä se on 8, kun niitä pitää olla. Joo. Mä väittelen noin musiikkia kovemmalle. Voi voi, tää alkaa vähän imemään. Että? Ei kun saatiinhan me siinä voittaja-alkuun, mutta tässä on niin jotenkin niin nopea toi pelikierros, että... On. Eikä tästä lisäpanoksesta tunnu olevan mitään iloa. Mm. Tässä jos pidetään kympiraja, niin se on kuule yksi enää. Niin on, ja tässä on kuule hei, näitä symboleitakin niin monen monta, että ei tässä niinku mitään chanssiäkään, että sieltä tulisi. Mä painan nyt tosta vielä. Pidän yksi. Ei. Okei. Okay. Mitäs makeimme? Sitten mennään sinne jälkiruokaosastoon. Aha. Ja taas näitä pragmatikkeja. No niin, sitten mennään namiraketilla kuuhun ja... Missäs ne jälkiruot oli? Niin, no juu, tämä on tällainen namipeli tämäkin. Ja tota... Onko se nyt tosta? Panos on nyt eukan, ei ehkä ihan... Siitä voi painaa vaan miikkaa, niin... 60 senttiä ehkä sopii. Kuinka nopea tää pelikierros? Onhan se. Painele, niin näet. Plup, plup, plup. Jossain tilanteessa niihin tulee niitä namipapereita siihen taustalla, mutta mä en muista milloin. Ja sitten pitää tietysti toivoa, että siihen tulee voittoa niitten päälle, kun niissä oli niitä äksiä niissä namipapereissa. Ja tuolla joku sivussa joku nousee joku kertoimet. En minä tajunnut tästä mitään. Tämä näyttää just siltä, että tämä vie vaan rahat. Niin. Mutta oliko tässä se volatiliteetti 5-5? Oli. Joo. Toivotaan, että se osuu nyt sitten just tähän pelikiekkaan, se jättivoitto. Mm-hmm. Oi. Hei, näistä nallekarkkista tuli mieleen, niin käypääkä katsomassa Ellei Beastin video, kun hän syö sen Haribon 5 kilon sokerittoman nallekarkkipussin. Aha, sokerittoman. Joo, niitä sokerittomia just. Onneksi olkoon. Lisää. No niin, nyt sinne tuli noita namipapereita, mutta ei niistä ollut mitään hyötyä. Päästiin jo melkein puoleen väliin tuolla automaatissa. Kyllä. No niin, tähteä sieltä. Ei. Hmm.
On tää turhauttavaa, kun ei voita mitään. Niin. Ei tää niinku oikein läi. Ei tässä olisi jotain apupanosnappulaa, missä ei näköjään oo. Sitten olisi turhauttavaa, että noi kaikki osuu aina just tolleen limittäin, että joo, ei just osu. Huom, tässäkin tausta liikkuu. Kyllä noi pilvet vähän möllöttää tuo takana. Päästiin nyt meidän... kipurajaan. Niin. Mitä me tehdään? Tehdään näin. Ei se auttanut. Niin. No, tämmöisiä nämä makeat pelit oli, että ei nyt sitten makeeta mahan täydeltä. Että... niin. Mm. Tai nimenomaan tuli ja patsan välteet päälle. Juu, eikä sitä jälkiruokaakaan. Mikä teidän lempikarkki? Juu, kommentoi. Ja ensi perjantaina pelataan taas jotain. Saa toivoa. Ja keskiviikkona raputella. Semmosta. Kaikkien väliin kaikkeen hölmöä tyhmää. Toivotaan, että on viikonloppuna hyvät kelit. Juu. Ja käy ostamassa se lauantai-pussi. Palkkaa viisasti. Moi moi. Choose wisely. Moi moi.